Morjesta kaikille. Sotafilms tässä. Mä ajattelin tänään näyttämässä, että mitä 6mm oikeasti on hyvä pyssy. Sillä pärjää vaikka missä tilanteessa. Katsokaas kun tää ampuu. Voisi jopa sanoa, että tää estäisi vaikka helvetin hyvin semmosen kunnon varkaan. Se on moro. Moro vielä kerran. Mä selitän teille oikeasti, että mitä toi Airsoft-ase on. Airsoft-ase on oikeasti aikuisten lelu. Tarkoitettu yli 18-vuotiaalle normaalisti, ellei se ole alaikäisten vanhempien luvalla hankittu. Nää ei tapa ollenkaan, ne on ihan turvallisia, mutta ei koskaan saisi kuitenkaan ampua tällaisella kuulasella ketään kohti. Sen varmaan kaikki ymmärtääkin. Sen mä vielä haluan varmistaa teille kaikille, jotka epäilevät kuulosta aidoksi. Nämä ovat leluja. Ja kiitos vielä katsomisesta!